Hola, buenas. Olisiko aika lähteä viettää siestaa? No on. Vamos, Venla. Tervetuloa Siesta-podcastin toisen jakson pariin. Mun nimi on Venla ja tässä on mun hostipari Netta. Moikka, tervetuloa kuulemaan. Tervetuloa. Meillä on täällä tänään koirat studiossa mukana, niin saattaa vähän kuulua taustalta jotain ääniä. Toivottavasti ei paljon kuulu kynsien rapinaa ja muuta. Mutta tosiaan mennään vaan meidän tokan jakson aiheiden pariin. Eli kulttuurieroista ajateltiin tänään vähän puhua. Tosiaan Espanjan ja Suomen kulttuureista puhutaan nyt tässä. Ja jos et ole vielä kuunnellut meidän ekaa jaksoa, niin me siis ollaan molemmat Suomesta kotoisin ja ollaan muutettu Espanjaan asumaan. Ja aika paljon saattaa olla jotain ennakkoluuloja niin kuin toista kulttuuria kohtaan, jos ei tiedä siitä ja ei ole sen pahemmin tutustunut siihen, niin varmasti on sellaisia ajatuksia. Monilla suomalaisilla varmasti on myös joku mielikuva, niin kuin kun puhutaan Espanjasta tai espanjalaisista tai minkälaista siellä on, niin tulee varmasti jonkunlaista mielipidettä itse kullekin mieleen, mutta miten Venla, oliko sinulla jotain tiettyjä ennakkoluuloja niin kuin ennen muuttoa, että minkälaista täällä sitten tämä ihmisjoukko ja ympäristö tuntuu sitten sulle? Oli, siis sen takia oli mielestäni hyvä, että nyt niin kuin aloitetaan suoraan tästä aiheesta, koska tässä on varmaan paljon niin kuin juteltavaa. Mutta oli paljon niin kuin asioita, no mä olin kyllä käynyt täällä matkalla useamman kerran, niin siitä tuli niin kuin se ehkä semmoinen ensimmäinen näkemys siitä, että millaista täällä on. Toki sitten myös kun asuu täällä, niin se on tosi eri, koska kuitenkin sitten kun käyttää arkea täällä ja niin kuin tekee kaiken näköistä, niin sitten se ehkä muuttuu paljon myös, että millaista se oikeasti on. Mutta matkalla kun on ollut, niin aika paljon ehkä semmoinen, että ihmiset on tosi iloisia täällä, tosi ystävällisiä ja aina avuliaita. Niin se on ehkä semmoinen, mikä mulle eniten niin kuin päälliseksi on jäänyt mieleen. Jep, sama. Et ehkä ei ollut edes mitään negatiivista ajateltavaa. Niin, no ehkä ei olisi halunnut muuttaakaan, jos olisi ollut jotain. No niin, totta. Ei varmaan silloin ajattelisi. Ennakkoluuloja hirveästi. Jep. Mutta aika nopeasti sitten myös, niin kun muutti tänne, niin toki se alku on aina sitä ihanaa huumaa. Että on ihan silleen, kun kuitenkin mäkin olin täällä silleen, ensimmäisen kuukauden oli vaan, että mä tein niitä mun paperijuttuja. Niin se oli vähän myös semmoista lomailua, mutta sitten myös kun teki niitä nimenomaan niitä paperijuttuja, niin sitten oli silleen, tästä saisi heti niinku kunnon, niinku, no Espanjan läimässä naamalla aika kovaa, että silloin se realiteetti tuli kyllä aika nopea esiin. Mutta sulla oli vissiin ihan kans hyvät mielikuvat. Joo, ja just niinku ihmisiä kohti tosi semmoinen, että ne on varmaan tosi positiivisia, iloisia näin. Mutta kyllä mulla oli vähän semmoista, niinku, että toimiiko siellä sitten hommat niin kuin ylipäätään, kun Suomessa kaikki on niin jotenkin hyvin, niin kuin hommat sujuu helposti. Ja silleen, että ympäriltä tuli myös sitten esimerkiksi työpaikasta vähän semmoista niin kuin kommenttia, että sit kun sä et jaksa siellä enää hoitaa niitä asioita, kun siellä ei oikein hoidu mikään. Niin siitä jäi ehkä vähän semmoinen ennakkoluulo, että onko näissä perää näissä jutuissa, ja sittenhän sen pääsi tänne kokemaan. Niin, jep. Ja no just siis jollain tavalla se on niin vaikea, kun on niitä niin kuin hyviä ja huonoja puolia kummassakin paikassa, mutta kyllä täällä sitten niin kuin, no, tuli kyllä toteen se, että täällä ei toimi asiat samalla tavalla, tai ehkä ei niin sujuvasti toimi asiat, mutta niin, ehkä se on vähän semmoista, että suomalaisen varsinkin, kun on tottunut siihen, miten Suomessa asiat niin kuin sujuu silleen, me ollaan niin pedantteja, ja me ollaan niin semmoista niin kuin sääntöjen kanssa, niin sitten kun asiat ei mene silleen, varsinkin mäkin on tosi niin kuin kärsimätön, niin sitten se on tosi iso niin kuin palakakku ottaa yhtäkkiä, että wow, että täällä ei kyllä oikeasti siis toimi samalla tavalla. Jep, ja just tuohon pedanttisuuteen liittyen tuli mieleen, että varmaan aika monella suomalaisella voi olla just se käsitys, että no se manjana, että niinku huomenna tai näin, että vähän niin kuin luistetaan aikatauluista, ja se kyllä on aivan totta täällä. Että se voidaan ihan suoraan tässä nyt sanoa, että se kyllä niin kuin kulttuuri on täällä, että aikatauluista luistetaan, ja se on ehkä semmoinen, mikä alussa oli mulle
tosi haastavaa. On, ja mulla on siis vieläkin. No okei, mä oon ollut vähemmän aikaa täällä kuin sä, ja mulla on ollut toi välivuosi tuossa Suomessa, mutta mulla välillä, koska mä oon niin silleen, mulle ehkä aika, niin menee myös silleen kunnioituksen kanssa vähän silleen käsikädessä, että kunnioittaa toisten aikaa, niin sit se on tosi vaikea välillä sille ymmärtää, että miten, ehkä silleen niin kuin, ei välttämättä semmoisissa niin kuin virallisissa asioissa, mutta silleen vaikka että ystävien kanssa. Ai onko sulla virallisissa asioissa myös? On, no mä täällä vähän ilmeilin, että no kyllä. Siis no esimerkiksi pankista tällaista esimerkkiä, että oot sopinut yritystapaamisen pankkineuvojen kanssa ja sitten ensinnäkin sinne on vaikea saada aika, että se saattaa olla pari viikon päähän, vaikka asia olisi kiireellinen. Ja sitten menee itse sinne varttia aikaisemmin, ettei varmasti myöhästy näin tärkeästä tapaamisesta, että tämä asia on mulle tärkeä. Niin sitten mä oon odotellut siellä puolesta tunnista tuntiin. Tämä on tapahtunut pariin kertaan. Ja toisella kerralla tämä pankkivirkailija tuli reilu puoli tuntia myöhässä, ja toisella kerralla hän ei ilmestynyt ollenkaan paikalle, ja mun oli pakko lähteä takaisin duuniin. Tämmöisiä on ollut myös niinku ihan virallisella taholla. Niin, siis kyllä mullakin on ollut noita kokemuksia, mutta se ei ehkä mulla, no en mä tiedä, kyllähän siis se ärsyttää tosi paljon, mutta se tuntuu mulle enemmän niinku varsinkin silleen henkilökohtaisissa ihmissuhteissa, kun siinä vähän niin kuin kukaan muu ei, apua nämä koirat leikkii täällä nyt, mutta siinä se tuntuu eriltä, koska se tuttu tietää kuitenkin, mitä juttuja sun pitää tehdä päivän aikana. Ja mitä, niin kuin, että sulla on vaikka töitä ja bla bla bla. Niin sitten jos se tuttu jättää sut silleen vaikka, että se ei tuu, tai yhtäkkiä sanoo niin kuin 3 minuuttia ennen, että voidaanko nähdä 2 tunnin päästä kaikkea tommoista, niin siinä mulla tulee semmoinen, että sä et kunnioita yhtään mun aikaa. Niin, ja tuossa on just se, että mä ymmärrän, mitä sä niin kuin haet takaa, että kun on se tuttu, jonka kanssa sopinut sen tapaamisen, niin sulla on kuitenkin jotain tunteita häntä kohtaan, ja oletat, että hänelläkin on niin kuin jotain tunteita sua kohtaan sellaisia hyviä, että onpa kiva nähdä tai muuta. Ja sitten kun ei tulekaan paikalle tai tolleen siirtää tai muuta, niin tuntuu paljon pahemmalta kuin tämmöinen joku niin kuin ihan tuntematon random ihminen, joka on vaan töistään myöhässä. Niin, ja siis just ehkä toi, että toki siis noi viranomaisetkin jutut ärsyttää tosi paljon, koska niihinkin, kun täällä ei mikään toimi, tai silleen, että kaikki on niin kuin silleen vanhaisajan juttuja, niin kuin ihan järjestelmiä, niin sitten silleen, että sä vaikka ootat jotain ajanvarausta kuukauden, ja sitten sä meet sinne, ja sitten se kusee koko homma, niin sen takia, että joku ei vaan tule paikalle, tai sen takia, että sulta puuttuu jotain, tai ihan mikä vaan, niin sitten se ärsyttää kyllä ihan sikana, koska mä ymmärrän niin kuin ton, että sä oot vähän niin kuin prepannut itseäsi siihen niin kauan, varsinkin sitten, kun sitä pitää odottaa muutenkin. Jep, ja niin kuin selvennyksenä niille, jotka ei ole kokeillut tätä byrokratiaa Espanjassa vielä, niin siis Suomessa sähän voit tehdä kaiken vaan verkkopankkitunnuksilla, tai melkein kaiken, ihan mitä vaan, hakemuksia ja osoitteen muutoksia ja mitä tahansa. Täällä sä et voi tehdä niitä, vaan sä meet virastoon. Sä ensinnäkin varaat jonkun ajan, ja sit sulla pitää olla kaikki asiakirjat paperisena mukana, monta kopioa, ja sit sä meet johonkin. Jep, siis ihan vaikka niin aloitetaan tuosta NIE-numerosta, mikä on vähän niin kuin, se ei ole edes hetu, koska se ei täällä tarkoita mitään muuta kuin, että sulla on vaan niin kuin, se on vaan joku numero, mutta siis periaatteessa se on tärkeä, mutta sitten sillä ei ole niin kuin mitään tarkoitusta. Mutta se kuitenkin tarvitaan siihen, että sä voit täällä vaikka tehdä 3 kuukautta töitä ja sä voit tehdä vaikka vuokrasopimuksia ja muuta, tai pankkitilin, niin sen hakeminen, että sä saat sen ajanvarauksen, niin siellä on kyllä siis netissä tämmöinen ajanvaraussysteemi, mutta se on aivan siis todella huono. Sä joudut koko ajan niin kuin uudelleen päivittää sitä, ja siellä ei ole ollenkaan aikoja. Ja se aika yleensä sitten hyppää jonnekin 2 kuukauden päähän, ja se saattaa olla missä vaan, niin kuin vaikka alueen, läänin niin kuin kaupungissa. Eli sä saatat joutua lähteä jonnekin tyyliin 2 tunnin päähän, ja sit sä lähdet varmaan niin kuin jollain bussilla, jos sulla ei ole autoa, sit bussi ei tule ajoillaan, ja kaikkea pitää siis miettiä etukäteen, ja just se, että siihen sä tarvit joku 3 passikuvakopiota, ja siis ihan hulluja juttuja, ja jos joku puuttuu, niin sit sulle ei anneta sieltä mitään. Ne on vaan silleen, että joo, tää puuttuu, ei voida tehdä mitään, nostaa kädet ylös, ja on silleen, että tuu joku kerta uudestaan, moikka. Jep,
Niin, tai sitten, että esimerkiksi, no mullakin mä olin joudun olla saikulla maanantaina, ja siis mä olin 1 päivän saikulla, ja se mun koko saikkupäivä meni siihen, että mä yritin saada sitä mun sairauslomalappua, ja mä en olisi joka tapauksessa saanut sitä maanantaina. Että täällä esimerkiksi siis, mä voin vähän avata, eli siellä mennään sinne lääkäriin, sut katsotaan siellä, mutta se sama lääkäri ei voi kirjoittaa sulle sairauslomalappua, vaan eri lääkärin pitää tehdä se, ainakin tässä mun tapauksessa. Ja sitten he sanoivat, että me voidaan varata sulle aika tälle toiselle lääkärille keskiviikoksi. Mä olin silleen, että miten mä niin lähden keskiviikkona sit töistä vai tänne sitä varten, että mä saan mun sairauslomalapun maanantaille. Se oli tosi outo homma, niin kuin, että kaikki täällä toimii tosi oudosti ja tosi vaikeasti. Ja sitten loppujen lopuksi mä olin silleen, mä otan tämän lomapäivänä, että en mä voi olla tälleen, että mä lähden sitten pois töistä tämän takia. Joo, jep. Ja siis täällähän yksityinen lääkäri ei saa kirjoittaa saikkuu, mikä kans hankaloittaa. Jep. Siis että noi on niin rasittavia juttuja sit kuitenkin silleen arjessa, koska sit itsekin nykyään kun tulee vaikka kipeäksi tai tulee vähänkään semmoisia oireita, niin on vaan silleen, jos stressaa sitä, että vitsi, kun mä en haluaisi lähteä tätä rumpaa tekemään. Silleen, että munkin se saikkupäivä meni sitten siihen, että mä kipeänä olin tuolla ja yritin saada sitä saikkulappua. Että en mä saanut sitä päivää pitää semmoisena, että nyt mä rentoudun, vaan se oli vaan asioiden hoitamista. Ja loppujen lopuksi sitä ei saanut hoidettua. Jep, no mä oon ollut yrittäjänä, niin mä en ole hakenut ikinä itselleni saikkuu. Yrittäjä nyt ei voi oikein olla pois töistä, niin sitten siellä ollaan vaikka Buranan voimilla, mutta siis täällä sit pitää joustaa suuntaan ja toiseen, ja täällä myös joustetaan mun mielestä sitten taas ehkä työpaikoilla ymmärretään se, että okei, se on niin hankalaa. Jep, siis mun siinä ekassa työpaikassa täällä, niin silloinhan kun mä asuin toisella puolella kaupunkia, ja mä jouduin ottaa 2 bussia töihin, mä jouduin joka tapauksessa lähteä 2 tuntia ennen mun työpäivän alkua töihin, koska mä en ikinä tiennyt, että monelta se bussi tulee, koska ne ei ikinä pitänyt kiinni niistä aikatauluista, niin mä olin siis aina myöhässä töistä, ja sitten mun pomo oli aina silleen, että no ei tälle voi oikein mitään, että kyllä täällä on paljon joustoa myös sitten, että ehkä silleen, että ne ei myöskään oleta sitten, että me oltaisiin pedantteja. Jep, että kyllä tämä toimii molempiin suuntiin, just se, että sit jos vaikka on itse myöhässä jostain syystä, siis tätä nyt ei kovinkaan usein tapahdu, koska en tykkää olla itse myöhässä mistään. Jep, sama. Mutta jos on nyt joku, että on joku hammaslääkäri ja mun on pakko olla duunissa vähän pidempään, kuin mä olin suunnitellut, että siellä onkin paljon tekemistä, niin mä oon jo ihan hikihatus tyyliin soittamassa 5 minuuttia ennen kuin mun aikaa, että hei apua, mä myöhästyn. Ja sitten mä muistankin, että ai niin, ei niitä edes kiinnosta. Yep. Tai että ei se haittaa. Ja sinne voi mennä vartin ja olla silleen, sori, oli vähän ruuhkaa. Ja ne on vaan silleen, joo, että odottele vaan ja kaikki hyvin. Niin, siis sama just, että ehkä sitten myös täällä toimii jotkut asiat paljon paremmin, että esimerkiksi eläinlääkäri, niin sä voit vaan astua sinne sisään. Tai mä yleensä oon just silleen, että hei, että nyt mua alkoi ahistaa joku Lunan, mun koiran, joku pieni patti naamassa. Ja sitten mä oon silleen, lähdetään nopeasti eläinlääkäriin. Eikä tarvitse mitään ajanvaroista, ne on silleen, joo, että voi, että tulkaa vaan tänne. Jotenkin silleen toimii paljon paremmin toisit kuitenkin. Jep, ja pääsee aina hoitoon ja silleen saa heti lääkkeet siitä ja kaikkea ei tarvitse mitään semmoisia ekstra säätöjä joissain asioissa sitten taas tehdä. Ehkä kun mä oon kuitenkin myös silleen niin suorittaja-ihminen, niin sitten Suomessa mä helposti stressaannun, koska jokaisessa paikassa pitäisi olla niin ajoissa ja junakin on niin tarkka silleen, että pitää olla tiettyyn aikaan siellä ja muuta. Niin musta tuntuu, että Suomessa stressasi sitä niin paljon, että pääseekö mä nyt ajoissa ja lähti oikeasti sika-aikaisin töihinkin. Niin sitten täällä vähän silleen antaa itselleen sekin armoa, että ei ole niin tarkkaa. Jep, ja mäkin kävin silloin Suomessa ihan sellaisessa myymälässä duunissa, niin aina kun mulla oli vaikka avausvuoro, niin mä menin sinne tuntiin liian aikaisin, koska mua ahdisti niin paljon, että jos mä myöhästyin siitä, että se oli, että oli jotenkin tosi semmoinen pingottaja, niin se on kyllä lähtenyt osakseen. Ei se nyt ole lähtenyt mun luonteesta pois, että mä olisin ajoissa tai myöhässä tai mitenkään silleen, että yrittää kuitenkin olla ajallaan ja muuta, mutta ei tule sellaista superstressiä, että pitää olla joka paikassa ihan superaikaisin, ettei vaan myöhästy. Niin, koska siis Suomessa sit se tarttuu myös siihen arkeen kavereitten kanssa,
että sitten kaveritten kanssa ottaa niinku kalenteri esiin Suomessa, että milloin me pystytään näkemään. Mutta sitten täällä jotenkin on vaan silleen, että no nähdäänkö lauantain? Joo, ja sitten me sovitaan lauantain vasta, niinku, että milloin monelta nähdään ja muuta. Ja se kyllä tarttuu sitten niinku elämän muille osa-alueille, ja sitten se tulee itselle semmoinen rennompi olo myös siitä, ettei ole niinku suorittaman lähemmäs näkee niitä kavereita, vaan sitten kun haluaa. Entä sitten niin kun ystävyyssuhteet, ihmissuhteet, miten ne eroaa sun mielestä niin kun Suomeen verrattuna? Onko ollut helppoa saada kavereita? No mä oon saanut sut. Mutta siis joo, no toki on se kielimuuri, mikä on tosi paljon rajoittanut alkuvuosina varsinkin. Nyt varmaan niin kuin luonnistuisi vähän luonnollisemmin, mutta mua ei itse asiassa niin kuin kauheasti silleen kiinnosta, enkä mä ole sen tyylinen ihminen, että alkaakaan silleen etsiä kavereita. Et mun mielestä ne tulee sitten, kun on oikea aika ja paikka ja tarkoitus, niin sitten ne ihmiset, jotka kuuluu tulla sun elämään, niin ne vaan tulee. On yhteyksissä niin kuin Suomeen mun ystäviin, ja mulla on siellä tosi läheisiä ystäviä, mutta toki sosiaalinen media nyt on semmoinen ihan hyvä yhteydenpitoväline, että vaikka Instagramista näkee silleen, mitä kukakin puuhailee ja muuta, ja sitten voi siellä vähän vaihella kuulumisia, ja välillä sitten soitella. Mutta en koe, että olisin menettänyt mitään siinä, että on muuttanut tänne verrattaessa kaverisuhteisiin. Musta tuntuu, että kaverisuhteet, jos ne on hyviä, niin aina kun sä taas juttelet niiden kanssa tai näet ne vuoden päästä, niin se jatkuu siitä, mihin se jäikin, tai sille, että mikä ei muutu niissä. Jep, kyllä itsellä sama kanssa, että pitää aika lähellä sitten ne vitsit, mun koira täällä haukkuu. Minun lapseni. Niin pitää lähellä sitten ne ystävät siellä Suomen päässä. Mulla on sitten niin kuin täällä kyllä, no alkuun tuli just sieltä mun ensimmäisen työpaikan kautta täällä ystäviä. Toki sitten siihen voidaan mennä vähän, että miten ne on pysynyt ja millaisia ne on ne ystävyyssuhteet. Mutta niin, ehkä sitten sitä, mulla on sitten myös niin kuin toinen Suomi-ystävä täällä, jonka kanssa ollaan tosi läheisiä. Ja no ne mun espanjalaiset ystävät, voidaan mennä ehkä vähän siihen, koska sulle ei nyt hirveästi ole espanjalaisista ystävistä kokemusta, mutta mulla tosiaan työn kautta silloin tuli, mutta se oli alkuun aika semmoista vaikeeta, ehkä jos sanottaisiin. Mä koin tosi paljon siinä alussa, että mua on otettu hyvin, hyvin siihen työporukkaan vastaan. Osan puolesta joo ja osan puolesta ei. Musta tuntuu, että täällä on paljon myös ehkä semmoisia ennakkoluuloja meitä kohtaan, meitä skandeja kohtaan, jotka tulee tänne, mitkä sitten niin kuin vaikuttaa, että miten sua kohdellaan. Ja no musta paljon puhuttiin varmasti siihen alkuun, niin kuin sain kuulla, että mä oon jotenkin tullut vaan tänne hyvävaraisena ja blondina ja tämmöisenä, niin kuin, joka luulee itsestään ihan hirveästi. Mutta sitten kun miettii, niin mä olin niin kuin paljon silleen normaalimpi, mitä he ehkä ajatteli. Ollaan aika samassa asemassa heidän kanssa. Niin, ja mun mielestä et ole todellakaan semmoinen. Niin, siis että sitten kun niin kuin alkoi tutustua, niin musta tuntuu, jossain mä otin sen ihan niin kuin puheeksi, että miksi mua kohdellaan tälleen. Että saatettiin olla tosi kylmiä ja saatettiin tiuskia. Täällä muutenkin työkulttuuri on tosi paljon niin kuin, suorempi, että sanottiin asiat tosi suoraan. Ja mä olin vähän silleen shokissa, koska Suomessa ollaan aina niin silleen, että poliittisesti vähän kierrellään silleen. Ollaan silleen, hei, tää näyttää tosi hyvältä, mutta voisitko se hampparimalli, mikä on perus aina? Jep. Mutta täällä ei todellakaan, niin sitten mä otin sen puheeksi ja sitten he kertoi tästä. Ja sitten meistä tuli kyllä kavereita, mutta kaverisuhteet on täällä siis kieltämättä tosi erilaisia. Ehkä myös sit sen kielimuurin takia, vaikka mä puhun kuitenkin ihan sujuvasti espanjaa, mutta kun se ei ole se tunnekieli, niin sit se on tosi vaikea myös silleen jotenkin samaistua jollain tavalla. Mutta niin, ei ole silleen pysynyt ehkä ne ystävyyssuhteet. Mulla on yhden espanjalaisen kanssa tosi hyvä ystävyyssuhde, mutta sekään ei ole semmoinen, että mun tekisi mieli jutella hänelle joka päivä. Että ehkä tuntuu siltä, että täällä kun sanotaan ketal, mikä on niin kuin, että mitä kuuluu, niin se ei oikein tarkoita mitään. Se on vaan niin kuin tapa sanoa moi.
Niin, vähän sellaista small talkia täällä kyllä mun mielestä tosi paljon harrastetaan, että just niin kuin ihan jotkut, vaikka edes ystävä, vaan ihan joku naapuri tai asiakas vaikka, niin ne aina ketal. Ja tyyli joku kassaneiti, jos sä käyt lähikaupassa, saattaa kysellä, että ketal, ja ei sitä nyt varmaan oikeasti kiinnosta. Tai se on vaan semmoinen niin kuin kohtelias sanoma. Niin. Mutta sitten kun sen alkaa sun ystävät sanoa, niin sitten se on niinku hämmentävää, että pitääkö mun vastata tähän, niinku, että miten mulla oikeasti menee, vai onko tämä nyt vaan silleen, moi, miten sulla menee? Ja sitten se on silleen, joo, jatkaa päivää. Siis mulla joskus kävi töissäkin silleen, että mä menin töihin, niin sitten oli silleen, olla ketal. Sitten mä silleen, bien ketal. Ja sitten vaan lähti pois. Ja mä olin silleen, että eikö tähän kuulunut vastata jotain? Niin. Se on tosi hämmentävää välillä. Ja just niin kuin työpaikoilla se on muutenkin se dynamiikka niin eri, mitä Suomessa. Musta tuntuu, että Suomessa ollaan niin silleen. Kuitenkin vaikka mullakin siis mun entisessä työpaikassa Suomessa on mun niin kuin parhaat ystävät on tullut sieltä. Niin silti niin kuin työpaikoilla oltiin jo aika silleen asiallisia. Jep, ja musta jotenkin tuntuu hassulta se, että kysyttäisiin työpaikalla, jos ajatellaan, että olisi Suomessa, että siellä aina silleen, moi, mitä sulle kuuluu? Aloitettaisiin aina kaikki lauseet tälleen, kun nähdään. Niin se olisi vähän jotenkin silleen, no mitä se sulle kuuluu? Tai vähän niin kuin jotenkin silleen, että koska me ollaan nyt työpaikalla, niin kuin, että miksi sä puhut mulle tolleen? Jep, mutta siis täällä kyllä mentiin niin kuin tosi intiimeihin asioihin. Siis silleen, niin kuin, että heitettiin tosi rajua läppää töissä. Suoraan sanottuna niin kuin sekoiltiin siellä töissä. Ja tämä kaikki oli varmaan asiakkaiden edessä. Kaikki oli asiakkaiden edessä. Oh my god. Ja sitten toki siinä on myös, niin kuin, että on kivempi, semmoinen rennompi ote työhön, että ei ole ehkä niin, että töissä on paljon kivempaa olla, kun siellä on hauskaa, totta kai. Mutta sitten mä olin välillä järkyttynyt silleen, että mitä ihmettä, että tässä on asiakkaita, että ei me voida sanoa tämmöisiä asioita täällä. Niin, musta tuntuu, että nämä ei ehkä ota niin vakavasti, tai sitten nämä ei ehkä osaa niin kuin olla niin ammattimaisia, kun sitten taas Suomessa ollaan niin kuin tosi sellaisia ammattimaisia, että kun ollaan työpaikalla. Niin, siis mä en tiedä, onko se niinku hyvä vai huono, koska kyllähän se sitten myös, niinku, silloin mä muistan turistina täällä oli ihana myös nähdä, että porukka nauroi töissä ja porukka silleen, toki myös ei silloin turistina ymmärtänytkään, mitä ne puhuu, mutta silleen se rennompi ote, no varsinkin kun sä oot lomalla, niin se ei haittaa, jos nyt kassaneille kestää vähän kauemmin, kun se siinä samalla puhuu ja nauraa sen työkaverin kanssa. Mutta nykyään sitten, kun on kassalla, niin voi juman kautta, kun joku siinä niin kun alkaa jäppäile niin työkaverin kanssa, niin tulee ihan semmoinen, että voitteko te puhua tästä tauolle, että mä haluaisin nyt vaan ostaa tämän mun banaani. Niin, tai silleen, että liikuta edes sun käsiä siinä, laita niitä tuotteita samalla eteenpäin, kun jauhat jotain omia juttuja siinä, että niinku tee sitä duunia samalla. Että jotenkin tulee semmoinen, niinku, että tässä vaan niinku silleen voidaan vähän pelleillä kesken töitä. Joo, ja sitten kun silleen itsekin on ollut jossain just näissä viranomaisten paikoissa silleen, että haluaisi ne omat paperiasiat hoidettua, ja sitten sä näet, että jotkut poliisit vaikka siinä nyt sun nenän edes niitä pitäisi ottaa sut vastaan, mutta sen sijaan he siinä jotain siis oikeasti, nyt kun ymmärtää vielä, mitä ne puhuu, niin on silleen, että hei, nämä voisi jättää sinne kahvitauolle, tai vaikka sitten, että puhutte samalla, kun te katsotte näitä mun papereita, mutta silleen, nyt siitä vähän. Ja siis tämä tapahtuu kaduilla myös. Siis autot pysähtyy, ja ne saattaa jäädä juttelemaan jonkun tyypin kanssa siinä kadulla, ja sitten tulee vaan kunnon silleen, että siellä on 10 niin kuin autoa jonossa takana, ja tämä on niin kuin normaalia. Niin, silleen, että niin kauan ennen kuin jollain menee ihan sikana hermot, että siellä töötit laulaa tai muuta, niin sit vasta siitä lähdetään liikkeelle. Mutta on vaan silleen, että no, liikenne nyt seisoo, koska hei, tossa oli mun tuttu, pitää vähän ketal. Ja musta tuntuu muutenkin, että nämä, niin kuin just se ammattimaisuus ehkä siinä työolosuhteissa puuttuu. Esimerkiksi siinä suhteessa, että jossain mäkin olin tekemässä niin kuin poliisiasemalla joskus jotain katoamisilmoitusta, niin siinä sitten niin kuin poliisit alkaa silleen flirttaa, kyselee kaikkea, että onko poikaystävää ja kaikkea niin kuin semmoista ja vähän hymyilee. Ja mun sisko sanoi, joka on siis ollut silloin vielä alaikäinen, kun tämä on tapahtunut hänelle, niin lentokentällä tullivirkailijat alkanut ihan suoraan flirttaa ja kyselee, että voiko se jäädä tänne ja muuta. Että niin kuin, vähän silleen, että niin kuin, missä menee se raja, että onko se rajaa. Niin esimerkiksi kun mäkin käyn täällä salilla,
no meidän salin ovet on semmoiset, että ne ei välillä toimi. Ja sitten siinä on semmoinen ovikello, mistä voi painaa, että sitten se virkailija tai se työntekijä tulisi sieltä. Ja siellä voi siis oikeasti odottaa vaikka tunnin, ja sitten se vaan niin kuin siellä puhuu joidenkin asiakkaiden kanssa tai flirttailee jollekin tytölle siellä, kun se yrittää treenaa. Niin välillä tulee semmoinen, että hei, come on, nyt ollaan työpaikalla kuitenkin, että pitäisikö nyt tehdä niitä töitä ja auttaa muita päästä treenaa, eikä siellä niin kuin keskitty siihen. Jep, toi on kyllä niin kuin silleen, että okei, niin kuin, että teillä on kevyt tunnelma duunissa ja varmaan on silleen niin kuin helpompaa siihen niiden työpäivään helpottaa tommonen, mutta sitten taas niin kuin suomalaisena minua ehkä vähän kyllä ärsyttää. Niin ja siis kyllä varmaan noita espanjalaisiakin ärsyttää, luulisi, niin kuin, että ei tämä ole vaan meidän juttu. Ja sitten just toi, että sit kun on itse asiakkaana, niin muutenkin asiakaspalvelupaikat, niin kuin, että saa mun mielestä aika hitaasti ihan missä tahansa niin kuin palvelua. Että just vaikka jossain huonekaluliikkeessä tai jossain, niin saa kyllä niin kuin odottaa sitä. Ja ne vähän saattaa sille jo pyöritellä silmiäkin, että pitääkö mun nyt mennä tekemään jotain. Niin, ja sitten mulle ehkä tulee vähän semmoinen, kun mun työpaikalla silloin ennen. Kauhean mä puhun vaan shaipaa sieltä, mutta siis, no. Ne ei ole kuuntele. Jep, siis oli myös kivaa siellä, mutta anyways. Me nyt kerrotaan näistä eroista vaan. Ne on meidän kokemuksia. Nämä ei ole siis mitään tosifaktoja, mitään tilastotieteitä, nämä on meidän kokemuksia, joten me saadaan puhua. Jop, totta. Niin, siellä ehkä tuntuu, että monet sitten niin kuin piti, että heillä on jotenkin tosi kova työmoraali ja he on niin kuin pitkään tehnyt töitä ja kaikkea. Ja sitten itsellä tuli vähän semmoinen, että siis joo, te teette siis täällä niin kuin esimerkiksi just tehdään tosi pitkiä päiviä ja täällä saatetaan niin kuin tehdä pitkää työviikkoa, että täällä tehdään monesti maanantaista lauantaihin töitä, mikä on tosi normaalia täällä, mutta sitten musta tuntuu, että et se myöskään, siis, no riippuu vähän, mutta mun mielestä siis ei ole korkea työmoraali, jos sä vaan niin kuin sekoilet siellä töissä. Tai silleen, että vähän niin kuin kun musta tuntuu, että välillä mua silleen sanottiin, että mä tuun jotenkin rikkaana tänne ja jotenkin, että mua ei kiinnostaisi töitä ja tehdä niin paljon ja kun mä tein pienemmällä sopparilla kuin he ja muuta, niin sit mulle ehkä tuli vähän semmoinen, että te ette oikeastaan tiedä, mistä mä tuun. Mä oon ollut samassa yrityksessä Suomenkin puolella ja mä tein siellä tosi paljon niin kuin kovemmin töitä, mitä mä oon niin kuin ikinä täällä puolella tehnyt. Jep, että täällä kyllä tulee myös tommosia esille, että mitä niin kuin tämän maan asukkaat ajattelee sitten taas pohjoismaalaisista. Et mä oon kanssa kokenut monta kertaa niin kuin esimerkiksi asiakaspalvelutilanteissa semmoisia niin kuin kritiikkiä. Esimerkiksi, että jos mä oon puhunut heidän kanssaan espanjaa ja sitten he on puhunut jotain, mistä mä en ole enää ymmärtänyt. Ja mä oon pahoitellut, että sori, mä en nyt ymmärtänyt, että mä en ymmärrä kaikkea. Ja sitten ne kysyy, että no mistä sä tuut ja kauan sä oot ollut täällä. Ja jos se vastaus on vaikka, että mä oon ollut täällä vaikka 5 vuotta, niin ne saattaa alkaa haukkumaan silleen, että miten sä et voi osaa tätä kieltä täydellisesti, jos sä oot ollut täällä 5 vuotta. Ja niin kuin alkaa vähän silleen, niin kuin, että sun asenne on peestä, kun sä et ole opetellut tätä näin. Ja jotenkin semmoinen, niin kuin vähän semmoinen, eikä mitenkään silleen, että no mutta tosi hienoa. Tai niin kuin jotenkin silleen, että niin. Mä en ainakaan niin kuin kokisi, että jos olisi toistepäin asiat, että olisi itse Suomessa ja siellä olisi ulkomaalainen henkilö, joka kuitenkin pystyisi keskustelemaan suomeksi vaikka kohtalaisella tasolla, ja sitten hän ei jotain lauseita ymmärtäisi, ja hän sanoisi niin kuin suomeksi mulle, että sori, mä en ymmärtänyt kaikkea, että mä vielä opettelen tätä kieltä, niin en mä alkaisi arvostelemaan häntä tai varsinkaan haukkuun, niin kuin, että mitä sä et osaa, ja niin kuin jotenkin tälleen. Se on hassu, miten niin kuin alkuun ollaan silleen, että saatetaan olla, niin kuin, että vau, että sä osaat tosi hyvin, mutta sitten niin kuin, jos sä oot ollut pitemmän aikaa, niin sitten se saattaa muuttua, että sitten saatetaan ollakin silleen, että tämä onkin aika niin kuin huono juttu, että sä et osaa hyvin tätä, mikä on silleen tosi hassua. Joo, ja nämä on siis tullut just silleen, tämän tyyliset kokemukset yleensä niin kuin vanhemmilta ihmisiltä. Niin, jep. Joo, musta tuntuu, että täällä muutenkin ehkä ollaan just silleen, että meitä kohtaan just on tosi paljon niin kuin ennakkoluuloja. Just ehkä eniten tulee, kun on puhunut niin kuin espanjalaisten kanssa, niin tulee siitä, että luullaan, että me tullaan jotenkin tosi etuoikeutettuina tänne. Toki siis Suomessa on paljon paremmin asiat kuin vaikka täällä. Mutta sitten kun näkee niinku tämän elämäntaso, mikä heillä kuitenkin on, että kaikki ajaa täällä autolla, kaikilla on joku niinku
puuli niiden takapihalla ja kuitenkin silleen niin kuin aika hyvää elämänlaatua täällä eletään. Niin välillä tulee ehkä silleen niin, että kai te tiedätte, että me tullaan Suomesta. Joo, meillä saattaa olla paljon korkeampi palkka siellä, mutta siellä myös meni niin kuin tosi paljon enemmän rahaa kuin täällä. Silleen, että ei me eletty siellä yhtään sen paremmin kuin täällä. Jep, ja myös noista asiakkailta, espanjalaisilta asiakkailta tulee monesti, kun ne aina just kyselee sitä, että mistä on. Niin sitten kun sanoo, että Suomesta, niin sitten no heti silleen, wow, siellä on tosi korkea palkka. Tai niin jotenkin silleen, että ne tietää sen, että siellä on tosi korkea palkka. Tai jotenkin, ja sitten no okei, sitten ne tietää, että siellä on kylmä ja lunta ja jotain tällaista, mutta jotenkin tulee aina se niin kuin raha silleen esiin. Niin, ja sitten musta tuntuu, että tulee välillä vähän semmoinen itse alkoi ärsyttää, että kun tutustuu johonkin uuteen tyyppiin, niin sit heti kun sanoo, mistä oot, niin sitten vähän niin kuin se luo toiselle sen kuvan, että millainen sä oot, tai millainen sun tausta on. Tulee vähän semmoinen, niin kuin, että ootko sä lukenut mitään muuta kuin se, että meillä on isompi palkka, ja että siellä on lunta, koska tässä niin kuin välistä jäi aika paljon silleen juttu, että meillä on myös loskaa siellä, ja meillä on myös tätä ja tota, ja sitten on niin kuin tosi kovat asuinkulut, ja silleen, että tämä sisältää paljon muutakin kuin vaan niin kuin ne highlightsit. Et se on sama kuin mä sanoisin, että ai teillä on aurinkoa. Jep. Mut me puhuttiin silloin viime jaksossa, tai sanottiin, että on ehkä ollut jotain semmoisia juttuja, että jos olisi tiennyt, että on niin jotenkin ärsyttävää, hankalaa, niin olisi voinut ehkä muuttokin jäädä välistä tänne maahan, niin onko sulla, Venla, joku semmoinen tietty, mikä sulla tulee mieleen, että olisi semmoinen ollut vaikka joku ratkaiseva tekijä, että jos olisi pystynyt näkemään niin kuin kaiken tämän? Niin, no nyt jälkeenpäin kuitenkin silleen, kun katsoo, niin ei varmaan ole silleen, tai silleen vaikea sanoa jotain tiettyä juttua, mutta varmaan niin kuin ehkä se kokonaisuus, mutta sitten myös niin kuin kaikki tämmöiset käytännön jutut. Täällä esimerkiksi toi vuokraaminen on tosi vaikeaa, että kuinka monta kertaa itsekin on juttunut muuttaa, niin paljon silleen, että vuokrakämpissä saattaa olla semmoisia yllätyksiä, että no esimerkiksi täällä nyt tällä hetkellä, niin meillä lähtee tosi monta kertaa päivässä sähköt, täällä on ollut torakoita, täällä homehtuu joku suihku aina, no se on nyt varmaan jokaisessa espanjalaisessa kämpässä. Jep. Niin ehkä tommoset asiat, mitkä vaikuttaa siihen arkeen, mitkä tuo ehkä semmoista turvan tunnetta, että kuitenkin katto pään päällä on aika iso juttu silleen turvallisuuden tunnen kannalta. Yep. Niin silleen, että toi on ehkä ollut se isoin stressi silloin, kun on niinku miettinyt, että ei hitsit, että missäkään mä asun seuraavan kuukauden. Niin toi on ehkä ollut semmoinen, mikä eniten on vaikuttanut siihen, mutta sitten kun kaikkea katsoo niinku jälkeenpäin, niin sitten on selvitty. Onko sulle jotain? No toi, nyt kun sanoit tuosta muuttamisesta, niin toi on kyllä ollut tosi ärsyttävää ja on ollut just tosi paljon kaikkia ongelmia, että vaikka jossain talossa meillä oli oma yksityinen uima-allas ja sen pesun piti sisältyä niin kuin siihen vuokrahintaan, niin sitten saattoi olla silleen, että ei ne tullut ja kaikkea tämmöistä, niin kuin, että aina joutuu silleen vähän niin kuin itse vääntää niistä asioista, mitä on sovittu. No yksi, mikä on ehkä jättänyt sellaiset niin kuin jäljet, on totta kai toi korona-aika, koska mä muutin tänne just edellisvuotena. Tai niin kuin 2018 vuoden lopussa, että sitten siinä meni silleen reippa vuosi ennen kuin täällä tuli se lockdowni, niin silloin oli kyllä jotenkin, että jos olisi pystynyt näkemään, että mikä se tulee olemaan se niin kuin ensimmäiset vuodet täällä Espanjassa, niin se olisi kyllä ihan varmasti jättänyt mut takas niin kuin Suomeen ja tälleen, että se oli kyllä niin, että sä oot täällä yksin, sä et voi lähteä mihinkään, kukaan ei voi tulla tänne, sä et voi mennä töihin, sä et voi mennä ulkoileen, siis täällähän ei saanut lähteä 100 metrin päästä kotota, vaikka oli koirat, että koirat piti pissattaa siinä 100 metrin päässä. Ja kauhea stressi koirillekin, Jep. kun kuitenkin tietää, että nytkin nämä on tässä vaan koko ajan sekoillut tämän koko ajan, niin silleen kuinka paljon ne tarvii sitä, että ulkoilee ja muuta. Toi oli kyllä semmoinen tosi ärsyttävä juttu. Että kyllä nämä kaikki muut mun mielestä pärjää täällä. Että jos me ollaan pärjätty nämä kaikki byrokratian kiemurat ja saatu nienumerot ja työpaikat ja kaikki, niin kyllä suomalaisella sisulla täällä sitten pusketaan eteenpäin. Että älkää nyt luulko, että on joku ihan... Niin, musta tuntuu, että koko jakso vaan oli silleen, että haukutaan Espanjaa. Musta tuntuu, että kaikki varmaan miettii, että miksi hitos me nyt sit muutetaan sinne? Mutta nyt loppu kaikki, en muutakaan. Jep.
Mutta siis, no siinä on sitten taas niin vahva se valoisa puoli, mikä sitten kuitenkin näkyy meidän arjessa, että nämä on vaan näitä niinku ihan käytännön asioita. Niin, ja ehkä täällä asennoituu sitten eri tavalla, että nimenomaan se asenne vaihtuu semmoiseksi, että nämä on vaan näitä. Jep. Että sitten osaa jotenkin täällä paljon paremmin keskittyä siihen positiiviseen, että täällä on aurinkoa, täällä kuitenkin arki koostuu siitä, että me käydään rannalla ja käydään vähän tekemään töitä ja sitten mennään vaikka urheilemaan ja koirien kanssa ulos. Se tekee paljon, niin kuin, musta tuntuu, että ympäri vuoden, mulle niin kuin, suurin osa tästä niin kuin onnellisuudesta, mikä täällä tulee, niin on, että ympäri vuoden on tekemistä ja on niin kuin, kaikkea mukavaa siihen arkeen. Että se arki on tosi mielekästä. Joo. Koska Suomessa tekee aina silleen naamamutrukalla jotain. Jep, ja se töihin lähteminen oli aina sellaista niin kuin pinnistelyä, että kun oli pimeätä ja kylmää ja kaikkea tälleen, niin täällä on vaan silleen, no otan tossa nyt ton fillareja ja polkasen tonne. Niin. Onpas kiva aamuaurinko tässä mun kasvoilla. Jep, se kyllä vaikuttaa niin paljon, että musta tuntuu, että kun sun elämässä muuten menee tosi hyvin ja sä meet sun niinku unelmia kohti ja sun arki on mielekästä, niin sit tommoset asiat, mitkä Suomessa tulee varmaan niinku itsellä ainakin olisi tullut silleen, että ne olisi voinut mennä koko viikko pilalle, niin täällä se on ehkä silleen, no tää on nyt tätä, tehdään ensi kerralla. Ja se ehkä kasvattaa myös täällä sit luonnetta ja asennetta mun mielestä jopa kohilleen, että osaa sit niinku ottaa asiat silleen, no et manjana ja antaa olla, että ehkä oppii sitten hidastaa myös sitä arkea hyvällä tavalla. Jep, joo, ja sen huomaa kyllä itsestä, että on muuttunut. Joo, mäkin on ollut tosi semmoinen hikipinko ennen, niin nykyään sitten on niinku paljon rauhallisempi. No stress. No stress, mutta silti siellä pysyy se vähän suomalaisen pikku jämptisyys taustalla aina. Ehkä se ei varmaan ikinä lähde pois. Ehkä me ollaan semmoisia pippurisia, tulisia ihmisiä sittenkin verrattuna espanjalaisiin. Musta tuntuu, että tästä aiheesta voisi puhua ihan sikapaljon niin kuin vielä lisää. Niin. Ehkä joskus pitää tehdä jotain, niin kuin, että ehkä joku kysymysjakso tai joku tämmöinen, että voi enemmän sitten syventyä näihin aiheisiin vielä. Jep, ja jos teillä niin kuin herää mitään kysymyksiä näihin aiheisiin liittyen, niin me mielellään vastataan, niin kuin, koska me joko osataan tai sitten me ei osata vastaa, mutta niin. Siis, ehkä me osataan johonkin tämmöisiin asioihin sitten vastailla teille. Niin, ja sitten kun tämä on niin, tai siis tämä konsepti, podcast-konsepti on myös uusi meille, niin kiva silleen saada ideoita ja ehkä silleen vuorovaikutusta. Jutellaan yhdessä näistä aiheista. Ja jos teillä on jotain jaksoaiheita, mistä haluaisitte, että me jutellaan täällä, niin laittakaa ihmeessä meille DM:ää, vaikka Instassa Siestä podcastille, niin sitten katselemme sieltä teidän ihania viestejä. Jep, mutta kiitos kun olitte mukana. Ja niin kuin sanottu, niin meitä voi seurata täällä Spotifyssa ja kilauttakaa sieltä sitä kelloa, niin pysytte ajan tasalla meidän jaksoista. Ja Instagramista sitten löytää sillä Siestä podcast-nimellä, niin pysytään kuuloilla. Yes, kiitos Venlas ja kuulijoille tästä päivästä ja tästä Siestä ajasta tänään. Kiitos. Hasta luego. Hasta luego.